Tästä se alkaa. Armoton taistelu ravikuningattaren seppeleestä lähtöauto liikkeellä. Turun Sanomat kuningatarkilpailun ensimmäinen osa lähtöllä Suomen hevostammojen 2100 metrin ryhmäajo käsiohjelman mukaan. Ja titteliä jahtaamaan Noriko Huimariina, Pörnä Tyttö, Saaga S, Joivi, Virin Kamilla Akaasia, Hissun Virva Tuli Karkelo, Martsa, Suvi Kevätön, Ryti Tyttö. Tammat keräohjastajien tulevat etusuoralle 100 metriä ja mennään. Lähtö on hyväksytty ja terävästi liikkeelle 6 Virin Kamilla, samoin 1 Noriko ja 4 Saaga S. Alun ottaa maltilla numero 2 Huimariina tulee keskijoukoissa ja kaarteen koittaessa kärkeen. Numero 6 Virin Kamilla, 1 Noriko seuraa ja toista rataa vyöryy kohti johtavaa numero 4 Saaga S. Kolmanteen sisälle 5 Joivi ja tämän rinnalla tulee toista rataa toisena 7 Akaasia, mutta samassa selkä karkaa edestä, kun 4 Saaga S suuntaa keulaan. Näin numero 6 Virin Kamilla johtavan takana, tätä varjostaa numero 1 Noriko ja 5 Joivi nyt sisärataa neljäntenä takanaan 3 Pörnä Tyttö, kuningatar kilpailun nuorin osallistuja, vain 7-vuotias ja 22-0. Avauspuolikas vaaditaan johtopaikkaan numerolta 4 Saaga S, toista rataa pitkin siis ensimmäisenä 7 Akaasia, toisena 8 Hissun Virva, kolmantena 2 Huimariina ja kolmatta rataa lähtee kiertämään ennakkoluulottomasti numero 11 Suvi Kevätönnä. Sisärataa pitkin porukan perällä tulee numero 12 Ryti Tyttö, tämän rinnalla toinen pohjanmaalainen numero 10 Martsa ja sitä seuraa numero 9 Tuli Karkelo. Tamma Tusina tulee kohti etusuoraa ja nyt myös 10 Martsa hyökkää kolmannelle. Johtopaikalla hallitseva kuningatar 4 Saaga S, Matti Nisonen, Ilkka Pyysalo valmentaa ja numero 6 Virin Kamilla johti alun matkaa nyt kuningattaren selässä ja kierros tulee täyteen ajassa 26.0. Noin 30 sai hölkätä toisen 500 numero 4 Saaga S. Paikkansa toisella puolustaa 7 Akaasia. Näin kolmatta rataa kiertävät edelleen 11 Suvi Kevätön 10 Martsa, toista rataa pitkin ravaa toisena 8 Hissun Virva. Virin Kamillan takana sisärataa kolmantena viimevuotinen kuningatarkisan kakkonen numero 1 Noriko. Sen perässä koittaa pysyä numero 5 Joivi ja Martsa leputtaa nyt kolmannessa ulkona. Sen sijaan 2 Huimariina lähtee kolmatta kokeilemaan. Tulee numero 11 Suvi Kevätön takana. Hännillä 3 Pörnä Tyttö. Laukalla 12 Ryti Tyttö. Sen ohittaa numero 9 Tuli Karkelo. Ja vauhti kiihtyy. Kuningatar kandidaatit viimeisellä takasuoralla. 3.500. 22.0. Huimariina tulee hyvin. Kiinni kurottavaa johtavaan Saaga S on vielä parikymmentä metriä. Ja Saaga S polkee kohti loppukurvia. Toista rataa kamppailee sinne. 7 Akaasia, lähinnä johtavaa sisällä 6 Virin Kamilla ja laukalla 10 Martsaa. Samoin hakee uudelleen ravia numero 12 Ryti Tyttö. Numero 1 Noriko vaihtaa toiseen ulos numeron 7 Akaasia kantaan. Kolmatta rataa koittaa 2 Huimariina ja näin kaarutaan maalisuoralle. 4 Saaga S ja Matti Nisonen keula paikalla. Nisonen katselee, että käännetäänkö kaasuhanaa. Ei taida olla tarvetta. Akaasia edelleen toista rataa. Virin Kamilla taipuu. Huimariina jaksaa. Tulee kamppailu kakkosesta, mutta sama kaiku kavioiden kuin Joensuun avausmatkalla. Gas! Viimeiset 500 metriä, 24.0. 18 minuuttia lähdön 12. Kuniskuuskilpailun ensimmäisen osalähdön esittelyyn 18 minuuttia.